Asetu selin makuulle alustalle ja hengitä rauhallisesti ja syvään. Lie supine and breathe slowly and deeply. Aseta jalat yhteen niin, että ne painautuvat toisiaan vasten. Nilkat, polvet ja reidet koskettavat toisiaan. Put your legs together so that ankles, knees and thighs touch each other. Pidä hetki jalkoja yhdessä, päästä jalat rentoutumaan ja irti toisistaan. Vedä jalat uudelleen yhteen ja päästä taas rennoksi. Keep your legs together for a moment and let them fall apart. Repeat the movement. Tunnustele jännitystä kehossasi liikkeen aikana. Try to spot the tension in your body. Keskity tuntemaan jännityksen ja rentoutuksen ero. Try to feel the difference between tension and relaxation. Ota hengitys tietoisesti mukaan liikkeeseen. Sisäänhengityksellä tuo jalat yhteen ja uloshengityksellä anna niiden erkaantua. Combine breathing with the movement. When you inhale, bring your legs together, and when you exhale, let them fall apart.